Mitä täällä syntyy? En kyllä tosiaan tiedä itsekin. Tämä on vähän tämän pikku robottia, joka tässä vässään. Niin, mitä maker-kulttuuri on? Yhdessä tekemistä, yhdessä opettelua, yhdessä rakentelua, kaiken kiinnostavan äärellä. Kiinnostavat usein on meidän mielestä jotain teknologiaa ja luomista. Ja mahdollisesti opetetaan muita, näytetään mitä on saatu aikaisiksi ja jaetaan sitä osaamista, hiljaista tietoa. Ja sitten toinen on se, että käytetään aika ennakkoluulottomasti uusia teknologioita. Jos sä oot kiinnostunut ja utelias, mitenkä asiat toimii, mitenkä sä voit vaikuttaa niihin ja miten sä voit muokata asioita itsellesi tai sun läheisille sopivaksi, niin sit sä oot mahdollisesti kiinnostunut maker-kulttuurista. Maker-toiminen opettaa oikeastaan ihan samoja asioita kuin mikä tahansa muukin elämän ala, josta sä oot tosi kiinnostunut ja innostunut ja uppoudut. Sä pystyt keskittymään johonkin asiaan tosi paljon, oppimaan uusia taitoja, saamaan semmoista tuttava piiriä, ketkä on kiinnostuneet samoista asioista, luo sulle itsellesi itsevarmuutta opetella uusia asioita ja jotenkin sisältöä elämään, mutta ennen kaikkea siis rohkeutta tarttua työkaluihin, rohkeutta tehdä maailmasta parempi paikka. Mitä mä haluaisin sanoa lopuksi? Kokeilkaa rohkeasti, tulkaa tekemään ja kädet kyllä kertoo. Tekemällä oppii, ei oikein muuta sanottavaa.